tällaista pellihommaa. Tuttua ja turvallista. Sitten Leepolle Leepon tyyhti. Kaapista, se vanha jäljet pois kuitenkin. Se on hyvä, kun on niin vähän vaihteita, että se käyttää. Kyllä. Tuolla pitäis lähes tuota kamerasta pihalle, niin voisi kattua. No vaan se. Hyvä miten. Oi vittu. Kaveri yrittää käärmettä pyssyynä ja aivan väkiseltä. Mikä juttu tää käärme pyssyy? No, niin on äänittää, kun käyttää kaikkia aasinsiltoja näissä. Niin, tämä aasinsilta liittyy vahvasti siihen. Mulla oli JCM-tie, kun aivan hajonnut tästä. Niin mä otin sitten sähkörulla tuolle sitä JCM-hän jakkaraa. Tuo on kyllä aika paljon samanlainen niin kuin mulla riittää. Tuo on muuten, tiedätkö? Se on, se on varmasti jostakin Mersusta. Pumputteleksä itse, niin sä tiedät sen oman. Meneekö sä syömään mun puolesta ja vaihtaa vaatteet? Voin mennä. Joo. No, kai sä tiedät sitten itse. Eikö se? No. Joo. Jotet sä sitä huomaa, että koska sieltä lähtee se tyhjä pois sieltä polkimesta. No kun täällä on niin köykäinen polku. Oho. Täällä on oikeasti. Onko se voittanut edes ikinä? Oohan mä sen. Kyllästetäänkö se etupäästä vai niin? Täällä taas kyllä on. On niinku hyvä. Nyt täällä ei oo ilmaa. Voi olla, että se on ilmaantunut itsellä. Ei tarvitse. Okay. Nyt täällä ei oo kyllä. Ehkä suurin yllätys tässä lajittelutuloksissa. Numero 93, pisteenä 83. Miehen nimi, Pino Lehto! Ja sitten...
tapauksessa on se niin kuin ne sanoikin ja kuulutti, että todella yllättäjänä tuloa, että niin kuin kuitenkin SM ja 7-2 lajittelusta, se on mun mielestä ihan kova suoritus. Ja se, että nyt ollaan kuitenkin päästy jo top 8, että, ja just niin se, että Peltola, joka on ajanut